Ja hyvää päivää. Tervetuloa seuraa meikäläisen päivää. Troubadour-keikka olisi tänään. 2 kappaletta. Ei oo tällaista ennen ollut, että olisi niinku 2 eri keikkaa. Katsotaan miten selvitään. Vähän jännittää, mutta kyllä tässä pitäisi olla aika hyviä aikaa. Se lähinnä tässä jännittää, mutta ei tässä deadline pitäisi olla aika hyvät. Hyvin on aikaa ja näin, niin ei pitäisi olla hätää. Eka mennään tonne Parhaisille, ravintola Suntti. Ja sen jälkeen illalla Moisio Olkkari. Tulee varmasti hauskaa. Hieno keli on, niin tulee varmasti mahtavaa. Pistetään vähän klippiä, mitä tässä kaikkea tapahtuu tänään. Pikku ääneavaukset tähän automatkalle. Tässä on puoli tuntia aikaa. Niin. Nyt ois saavuttu tänne ravintola Sunttiin ja käydään kattoo mikä meininki siellä on. Tän näköinen mesta. Miten tästä näkee, mutta aika pieni ja tämmönen idyllinen. Mukavasti sakkiikin liikkeelle. Käydään kattoo. Hieno mesta. PA on talon puolesta ja vähän tsekkasin, että saadaan äänet läpi ja rupee roudaa loput kamat paikalle. Alkaa ole setit kunnossa. Kello 14 lähtee soitto ja pari settiä soitellaan. On kyllä makea paikka, ei oo tullut paljon Paraisilla käytyväksi. Turusta onkin. Hieno mesta. Toivottavasti pääsee tänne vielä kesällä uudestaankin, olisi kyllä aika kiva. Tässä on nyt semmonen 45 minuuttia aikaa, että alkaa soitot, niin mä lähdin tähän vähän käppäilemään ja katso maisemia. Tai hyvissä ajoin roudattu ja tälleen. Niin. Se on kiva tulla aina vähän hyvissä ja ainakaan tarvii ressata, että tuleeko kiire tai jos tulee jotain muuttujia tai jotain. Mieluummin sitä sit vaikka vähän odottelee ja tälleen. Ei tuu mitään semmoista paniikkia. Se on kiva sit kauheassa kiireessä. Kauhealla kiireellä oot saanut kamat kasaan ja sit rupeat heti soittaa, niin ei. Kyllä, tästä tää lähtee. Siistiä, voi vitsi. Jaha, se on se eka setti soitettu. Otetaan pikku chufet tähän väliin. Paita aivan litimärkä, siis niin kuuma, ettei mitään rajaa. Ei voi kyllä. Ei voi valittaa, ihan saakeli siistiä. Ei kyllä en tiedä miten tästä näkyy, mutta näissä maisemissa on kyllä kiva soitella. Kohta vedetään vielä toinen mokoma ja kamat kasaan ja sitten seuraavan paikkaan. Nyt olisi setit soitettu ja ruuat syöty ja Suomen kesä vähän nyt pääsi yllättämään. Sataa vähän hemmetin paljon. Yhtä biisiä huidellaan vielä. Se oli sellainen. Sitten lähdetään seuraavan paikkaan roudaamaan. Mukavaa hommaa. Vähän surkea keli iski nyt kyllä, mutta ei se mitään. Nyt tuli vähän taukoa kuvaamisesta. Täällä ollaan Olkkarissa ja täällä on roudaukset tehty ja kello on sen verran. Nyt mennään itse asiassa lavalle. Katsotaan tossa vähän myöhemmin mikä buuki. Joo, suora leikkaus tänne Turun yöelämään. Loppu toi kuvaaminen aika lyhkäse siinä, mutta oli ihan huikea ilta, voi vitsi ja huikea päivä. En mä tiedä, aika sanaton fiilis. Siistiä, oli paljon kavereita ja sukulaisia ja paljon tuttuja liikenteessä. Oli ihana nähdä kaikkia. Tälleen näin ja on näitä tästä tulossa kesän lisääkin, niin mahtavaa. Pysykää kuulolla ja jos te olette jossain nurkilla, niin tulkaa keikalle. Nähdään. Moro. Nyt nukkumaan, edetään sitä skuutti. Perkele ei mennä toimii nämä skuutit jostain syystä.